No, terve, tässä on Pelirami taas. Päädyin Star Citizenia pelaamaan jälleen. Versio on tällä kertaa 0.17.2. Ja odotellaan 0.18 päivitystä tällä hetkellä. Tällä hetkellä on uusia päivityksiä tullut. Nimittäin palvelimien pelaajalukumäärä on nostettu 100 henkilöä maksimissaan. Eli on päästy yli CryEngineen maagisesta 50 pelaajan rajasta. Tuossa testissä, kun testasin eilen, niin serveri ei ollut ihan parhaimmalla tolalla, mutta silti esimerkiksi niin kun, diamanttien kaivaminen toimi yllättävän hyvin. Et siinä on, niin kun, alkaa pikkuhiljaa paranemaan asiat. Ja mä nyt ajattelin, että mä silloin tällöin teen jonkun videon Star Citizenistä, päästään katsoa, miten se toimii, mikä se nykyinen tilanne on. Ja 0.18 kuulostaa niin messevältä. Esimerkiksi SPK, eli Karea tukikohta, niin se tulee muuttumaan. Sinne tulee niin kuin enemmän turvallisuusmiehistöä ja kaikkea sellaista. Siitä yritetään rakentaa jonkinlaista PvP-tukikohta. Tällä kertaisessa videossa tosiaan niin kuin aloittelin uudestaan, kävin hankkimassa kaivoskärryn, vähän kaivostoimintaa ja sitten kävin niin kuin SPK:lla myöskin pyörähtämässä. Tällaista näin. Taas tuntuu siltä, että on aloittelija, mutta ei se mitään, tähän peliin on tullut palattua monta kertaa aikaisemminkin. Nauttikaa videosta. Siinä se on. Thank you.
You are clear to launch.
How good did that just feel? No rush like buying a new ship.
stay free.